Well, this is awkward. Mä olisin tulla vaan ilmoittaa teille kaikille sinänsä, niin kuin, että mä en ole tehnyt pitkään aikaa vlogeja tai pitkään aikaa blogia mitään. Viimeis varmaan just joskus joulukuussa. Joulukuukin vähän meni myttyyn niin sanotusti. Vähän huono juttu. No ei, vaan siis niinku... Mä en vielä oikein tiedä, niinku, mitä mä teen sen joulukuun suhteen, että teenkö mä sen loppuun. Vittu, on vaikea pitää kaukana kamera itsestään. Siis, että teenkö mä sen loppuun vaiko niinkun... en. Ne joulukuun jutut. Saa nähdä. No ensinnäkin mä haluaisin vaan tulla tänne siis kertoa, että mun blogi ei ole kuollut. Mä oon vaan pitänyt pitkää sanasta kyllästymislomaa sieltä. Ja se voi, tai siis on varmaan niin, että myös joudun pitämään taas sellaista niinku postauksia ei tule niin päivittäin, ei siitä ole kyllä ihmiset valittanutkaan, mutta se häiritsee mua itseäni, koska mä haluan tykkään tehdä mun blogin juttuja. Niin silleen, että koska mun kirjoitukset siis lähestyy, niin se mun piti sanoa. Kirjoitukset lähestyy, vauvan syntymä lähestyy, ja sitten koulua pitäisi tosiaan tehdä, sitten mulla on töitäkin, niin no, mä yritän aina löytää itselleni nykyään nyt siis aikaa niin kun tehdä jotain. Mä oon tätä vlogiakin miettinyt viikon, niin siis mun pitää tehdä se jossain vaiheessa. Niin tosiaan. Mitäs kaikkea on tapahtunutkaan? Niin kaikkea jännää on tapahtunut tässä lähiaikoina. Itse asiassa, no joo, ei, en mä tiedä. Esimerkiksi se, että me ollaan muutettu Taikaukan kanssa, mä astan nyt Kumpulassa. Taikaukkakin on varmaan... Ja siis ei, se ei ole tehnyt kertaakaan täällä vlogia vielä. Silläkin on ollut töitä, niin on kiireitä meillä molemmilla. Tää on vielä vähän sekasorron vallassa, koska me ollaan vähän laiskoteltu sinänsä niinku, tämän paikan järjestämisessä, mutta toimii ja me ollaan onnellisia, että meillä on koti, yes. Mitäköhän mun pitikään sanoa muuta. Joo, Kumpulassa on taas sen mä mainitsin vauva Taikaukkaa. Taikaukkaa tälläkin hetkellä, nyt on siis lauantaina, varmaan jos mä postaan tämän lauantaina. Taikaukkaa on nyt tällä hetkellä sellaisessa projektissaan ja mulla on tässä, mä ajattelin, että mulla on niinku sen verran aikaa, että mä pystyn tekemään jotain tällaista höpöttelyä. Tosiaan kun viikon mä yritin tätä tehdä, okei, no niin, asiaan. Pointti on nyt se, että en ole lopettanut tai kuolluttanut mun blogia, se on elossa. Mä yritän tosiaan jatkaa sinne postailuun ja mä oon miettinyt sitä, että mä haluaisin alkaa tekemään peliarvosteluvideoita. Ja voi olla, että lähiaikoina saattaa tulla jotain sen tapasta. Ja sitten meillä on ollut yhden mun friendin kanssa puhetta, että meidän ottaisi tehdä jossain vaiheessa toivottavasti jotain pelivideoita YouTubeen, koska siis niinku meitä molempia kiinnostaa se ja meistä se olisi hauskaa. Ja miksei, se voisi olla ihan yrittämisen arvosta, tai siis se on yrittämisen arvosta. Mä oon miettinyt sitäkin tosi kauan, mut en tiedä, masennus. Ei, ei. Siis ei, mä siis ei vaan niinku oikein jaksanut sitten painaa yrittämään tai mitään. No, siis kysyt mitä mulle kuuluu. Mulle kuuluu ihan sellaiset, että mä ois tosiaan niinku, tää video on muuten kestänyt. Leuka. Kohta 4 minuuttia, okei. Siis, mitä mulle kuuluu? Siis ihan hyvää oikeastaan, mitä mä lähiaikoin oon pelannut. Tai se on itse asiassa ollut addiktoitunut tosi paljon mun kännykällä. Mä oon ladannut emulaattoreita ja mä oon pelannut Pokemonia. Yllättäen. Ja mä oon pelannut sellaista peliä kuin Final Fantasy 3 Super Nintendolle. Ja voi olla, että niistä tai Final Fantasystä saattaa tulla jokin video. Voi olla, koska mä en ennen tämän, kuinka hyvä peli se on. Final Fantasy 3, siis kyllä mä Final Fantasy-sarjan tiedän sun muuta. Sitten mä oon ollut addiktoitunut sellaiseen sarjaan kuin Unser Mutter! Unser Vater! Siis en mä tiedä oikeesti menikö tää nyt oikein. Mä en tiedä kuinka hyvin tää fokusointi on tässä näin, että ehkä mä menen taas tänne peilin eteen kattoo. Toivottavasti se on hyvin, mutta tosiaan mä oon kattonut sellaista sarjaa. Siis se on vähän niinku Band of Brothers. Jos tiedätte, HBO on tosi suosittu sarja, se on mini-tv-sarja. Mutta saksalaisten tekemä. Ja se on niin kuin...
Kertoo 5 ystävyyksistä, jotka kaikki liittyy jollain tavalla sotaan. Ja yksi on juutalainen, yksi on sairaanhoitaja, yksi on taas tyttö vaan, joka yrittää olla joku laulaa tai jotain sellaista. Ja sitten on 2 veljestä, jotka on sotilaita Natsi-Saksassa. Ja itse asiassa muualla on Saksassa niin kertoo, tai saksalaisten tekemä niin Natsi-Saksasta kertoo kuitenkin. Erinomainen sarja, kannattaa katsoa. Se on nyt Netflixissä just, ja se tulee, sitä on vaan 6 jaksoa, eikä se ole edes paha. Niin. Vai kökkö, mitäs mun pitikään muuta. Mun täytyy varmaan kohta mennä paskalle. Meillä on lähiaikoina tulee olemaan tuparit. Tossa on meidän kissa, Pallero, joka on maukunut tänään ihan vitusti. En zoomaa sinne, koska tää on niin helvetin sekaisen näköinen. Taikaukka ei varmaan arvostaisi, en minäkään. Et ihmiset näkee, sikolatismi asutaan. ei on tää siis niinku, tää on vaan nyt täältä päät jäänyt vähän tällaiseksi jännäksi. Oikeastaan ei muuta. Tästä videosta tulee kohta liian pitkä, koska mä oon vaan höpötellyt tässä enkä tehnyt mitään hauskaa sketsiä tai mitään. Muistakaa pestä ittenne kunnolla. Sika-influenssa on palannut tai lintuinfluenssa on palannut tai siihen on kuollut ihmisiä tai en tiedä. Harjatkaa hampaanne toisin kuin minä. Ja pitäkää hauskaa. Joo, moi. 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 Sano jotain. Pallero, sano. Pallero. Sano jotain. Pallero, sano jotain. Sä koristat mua. Sä painat vaan kurkusta. Sano. Pallero.